hetkeäkään ollut pelkkää. Mitäs sitä siellä onkaan? Foliokääreitä. Noniin, töihin. Töihin. Ja sinne menee se illallinen. Hyvää ruokaa tuonne laitetaan maahan. Maasta sinä olet tullut. Eli siinä oli nyt sen melkein 5 tuntia. 5 tuntia tulee. Niin. Kyllä tuo riittävän kuuma on tuo. Pitää vaan saada tämän täkkiä niin, että saapa se hengittömäksi. Hengittömäksi. No se on hengetön kohta. Kyllä se vaatii kuitenkin niin kunnon ilmavirran, että se tuli tuommoinen hiiloshehkua. Sitten, pannaanko sitten kansia sitten vasta tuo pressu vai? Joo, sitten oli ne. Olisi hyvä saada vielä. Vili, tupa tänne. Okei. Ei tajalla lapiota. Onko sen? Pieni hetki. Just se. Tämä. No niin. Tuo hengistää poro vielä. Lyö sitä. Oli se sieltä. No hyvä, täältä tulee kyllä herkku. Okei, mihinkä se sitten tulee? Voi karistella sitten loppuun. Mitä täältä löytyy? Very slow foodia. Joo, pari vuorokautta on mennyt. Sitä alettiin suunnittelemaan. Voi käyttää uudestaan nuo, mitkä nuo on. Vili, läpä sitä hiiltä syö siellä. Okei. Annapa sinne kaivoa sitä niitä papereita. Mitäs meillä täällä löytyy? Jäistä possulihaa. Se on vielä lukukelpoista tuo lehti. Muutama kerros vielä. Pelottaa, että nämä askelet nämä on tullut. Voin kertoa, että Lämmin. Pop. Höyrystä siltä on. Voin kertoa, että poppa on. Oi. Telar. Oi, Jesus. Kokkeilepa vaan. Tähän saattoi vaan onnistua tää homma meillä. Oho! Ei oo hassu. Wow. On nyhtöä. Yes! No niin. Yes! Tuohon, eikö niin? Niin leikataanko sitä vai pannaanko sitä koko, eikö se parempi tuossa? Kökömöntsänä. Ei tätä voi, tätä ei pysty leikkaamaan.
Entä jos se possu on jäänyt raakaksi? Mitähän? Ensin maistin. Äiti haluaa lisää suolaa. Varmasti. No joo. Sitten lähtee lihammatus. Täältä niinku näkee, että on siellä kuumuutta ollut. Tuonne noita rakkaan, niin kun siellä on se juusto. Onhan se Missä? Miksi se siellä? Se on jähtymässä siinä. Oi, ei malta. Ei malta, mutta yritän nyt malta. Oi. Älä rikko possua. Ihana. Tee sillä piikillä samalla. Yes. Oho! Ei! Mitä? Tää ei oo kypsä. No onhan se. No sehän on niin mureaista. Mä oon kerta kaikkiaan. Oi. Mitä Oi. se puhuukin? Mitä? Siis Mitä sä puhut? Onko tuommoista olemassa? Ei. nyt voi sanoa, että nyt on possu nyhtöä. Yes. Mennä kun sen piikin. No ota mitä on. Mitä vielä? Tää on just tämmöstä, että tämä ajoaa käsiin. Aivan. Näin sitä. No, älä nyt aivan hirveetä palasta vetää. Mä hajotan tätä. Jätä muillekin. Se on melkein niinku yhtä porsasta. No se No on. sehän on. Juuri sitä. Tääkö se on? No kato miltä nää. Ostetaan yhdessä. Tuosta saa näin. No se Se on tosi vaikea leipä. on. Ihan mahdoton. Täällä on perun